Moi vaan kaikille ja myös niille, jotka ei ole mun kanavaa aiemmin seurannut. Eli tänään me vaihdetaan tästä Panamerasta tää lokero. Eli tänhän pitäisi aukea sillain painamalla tosta, niin se aukeaa sillain hitaasti. Mutta tää ei enää aukee, vaan ainoastaan vaan painamalla tuolta, niin sit tuolta pääsee väliin ja saa sen avattua. Ei kauhean kätevä. Eikä se oikeastaan ole oleellista se, että onko se kätevä vai ei. Mutta mä en siedä tällaista, että ne toimii A väärin ja B, mä en myöskään sitä, että on nyt tämmönen rämisevä. Siellä on todennäköisesti se jousi irronnut täältä nurkasta. Siitä kuului semmonen kilahdus, kun mä vähän kiilotin tätä kantta ja laitoin sen takas paikalleen. Se ei kestänyt ilmeisesti voimaa ja siinä vaiheessa kuului semmonen kilahdus ja se varmaan se jousi tipahti sinne pohjalle. Mutta koska tässä on vähän työtä tämän purkamisessa, niin mä ostin uuden osan. Ei noin niin kalliita ole. On se nyt tolleen muoviosaksi kallis, mutta Porsche-rahoissa niin ei edes mainittava summa. Tässä on aika kuuma tehdä tätä. Tässä pahtaa aurinko. Mä normaalisti laittaisin seisontailmastoinnin päälle, mutta mä en voi laittaa sitä, kun me puretaan tää keskikonsoli. Mun täytyy ottaa noin ilmastoinnin ohjaimen piuhat irti, niin tää todennäköisesti antaisi jonkunnäköisen vikakoodin. Mulla on tuolla nollauslaite ja todennäköisesti se antaa joka tapauksessa vikakoodi, mutta parempi nyt olla niitä virtoja olematta päällä, kun ne tekee. Siksi nyt joudutaan olemaan vähän kuumemmassa. Mutta sehän on vaan mun ongelma. Joo, meillä on täällä uusi osa. Osanumero näkyy siinä. Mä voin laittaa sen tuohon ruutuun, mutta näissä on tosiaan se, että nämä osanumerot on eri, sisustan eri väreille. Ja mikä on sinänsä hassu, että tässä ei ole yhtään pintaosaa. Ja silti näitä osanumerot on eri. Koska tää ei sisällä tätä päällilevyä, mikä tässä on, vaan tää klipseillä kiinni. Mutta tästä näkee jo näiden ruuvien paikat. Niin nehän on tuolla keskikonsolin sisällä, eli tää puretaan just päinvastoin, eli alhaalta ylöspäin. Se mitä mä oon aika varma, että mikä tuossa on vikana, niin se on tää jousi, joka sieltä tipahti. Tää on aika tämmösen hepposen muovin takana ja tää on varmaan lentänyt siitä. Siinä oli joku ongelma sitäkin ennen. Mä oon myös muissa nähnyt sitä, että kun tämähän pitää aukea, niin kun sä painat tästä näin, niin se aukeaa tälleen smoothisti. Sehän on tän niin kuin hienous. Mutta se aukesi silleen rämähtäen, että siinä ei ollut enää pehmennystoimintoa, niin siinä oli toinen hyvä syy vaihtaa se. Näin. Kaiken pitää toimia kuten tehtaalta. Niinhän se on. Muuten ei voi elää sen asian kanssa. Juu. Sitten. Purku. Mä väittäisin, että tässä on aika lailla työkalut, millä me mennään. Klipsityökalu, T25 torksi. Siellä voi olla muitakin kokoja, mutta se selviää, kun päästään syvemmälle. Nämä on aina vähän silleen kokeilua, että miten nämä lähtee, jos ei ole aikaisempaa kokemusta. Mutta se voi sanoa, että jos taas Tesla todennäköisesti kolautettaisiin kerran nyrkillä tohon, niin nämä kaikki muovisat lentelisi tästä irti. Koska siinähän kaikki on vaan niinku kulissia. Näissä ne nyt on yleensä oikeasti aika hyvin suunniteltu ja se tekee tietenkin vaikea niistä purkaa, että yhtään ruuvia ei ole näkyvillä, mutta silti siellä on hyvin jämäkät ruuvikiinnitykset tuolla sisällä. Ja lisäjännitysmomenttihan tuo se, että on lasia tää keskikonsolin paneeli, niin sitä ei sit parane taitella kauheasti tai sit menee jo possurahoja vähän enemmänkin sen uusimiseen. Mutta sehän luo lisäjännitystä tähän hommaan. Se miten tää lähtee purkautumaan
on se, että tämä nuppi täytyy ottaa ensiksi pois. Sen jälkeen tämä lasipaneeli lähtee tästä pois. Nämä räjäytyskuvista katsottu. Ja sen jälkeen jokunen torksi tuossa keskikonsoli lähtee pois. Tää muistaakseni lähtee ihan nostaamalla sitten irti. Että niin. Sitten me saadaan keskikonsoli käteen ja sitten siellä on tietenkin konnektoreita aika paljon. Mutta lähdetään ottaa. Katsotaan miten tää irtoaa. Se lähti just niin kuin piti. Se oli vaan klipsuilla kiinni. Siellä on ensimmäinen torksi. Se ei ole 25, vaan se on 20. Näin, se on pitkä. Jonka jälkeen tämän pitäisi lähteä tästä ihan ylös. Ja niinhän se lähteekin. Nyt jos mä aloittaisin uusiin nuppiin, niin olisi hyvä mahdollisuus, mutta ei haluta uusiin nuppiin. Sitten meillä on seuraavaksi tää lasipaneeli. Tässä on muuten veikeä toi konnektori tossa. Niin se on tuolla nupin, kun tässä on elektroniikkaa, niin se on tuossa nupissa. Eli tässä ei ole niinku johtoa, vaan se konnektori on tossa ja toinen pää on tuolla. Jolloin kun sä vaan irrotat tän, niin se lähtee automaattisesti siitäkin irti. Aika näppärä. No niin, seuraavaksi sitten tästä lähdetään purkamaan sisältä ulospäin. Eli tarkoittaa, että puretaan tämä kehys, jonka jälkeen päästään tähän itse lasikehykseen. Ja tässä ei pitäisi olla ruuveja, tämän pitäisi lähteä ihan täältä takareunasta ponnauttamalla varovasti tunnustellen. On paras tapa. Näin. Se vaatii aina vähän rohkeutta. Sitten otetaan tuolta liitin irti. Noin. Sitten ollaanko edelleen T20. Tää käsijarru, sähköinen käsijarru tulee tämän lasipaneelin mukana. Eli me irrotetaan täältä nämä 2 ruuvia. Ne on tossa molemmin puoli. Siellä on semmoista. Täällä on vielä tää itse vaihdemekanismi kiinni, mutta sitä ei tarvi irrottaa. Se on itse asiassa viimeinen, joka tästä irtoaa. Niin. Sitten me lähdetään tästä nostaan, niin täällä on klipsejä X määrä sitten vielä. Ja sama juttu, vaatinee vähän rohkeutta siihen, että lähtee irti ja toivotaan, ettei hajoa koko paneeli. Näin, sieltähän se lähtee ja sitten etumaiset kiinnikkeet tuolta myöskin. Nyt lähti toinen puoli. Noin. Sitten pitäisi saada vielä tuolta toiselta puolelta. Noin. Sitten se lähti. Tämä on itse asiassa aika painava osa. Nyt otetaan täältä liittymät irti kanssa. Täällä on 1 konnektori. Plus tuolla käsijarrulla on toinen. Ja sitten kun me päästään näkemään, niin on helpompi ottaa toi liiti irti tuolta. Made in Germany. Ei made in China. Sähköinen käsijarru.
tosta pois. Laitetaan sivuun. No niin, nyt me nähdään jo nämä väärin päällä olevat ruuvit, joka avaus on tuolla alapuolella ja täällä on sitten 2 vielä tällä puolella. Mä otan tämän kannen irti myöhemmin. Ja itse asiassa ne on tuolla. Mutta nyt meidän täytyy ottaa seuraavaksi tää kokonaisuus irti. Mä en ole ihan varma, mahtuuko tää tulemaan tosta irti ilman, että ton ottaa pois. Siinä on aika ahdas väli. Tässä ei ole muistaakseni ruuveja, vaan tää on ihan tää ainoa niinku pelkästään klipseillä oleva osa tää kuppiteline. Mutta joka tapauksessa niin nyt me avataan tuolta. Nämä on mutta edelleen T20. Me avataan täältä nää. Ja meidän työkalu ei mahdu tähän väliin. Aloitetaan tuolta. Tää on 6 ruuvilla kiinni. Mä näenkin jo kaikki. Nyt meillä on kaikki 6 ruuvia auki. Ja täältä pitäisi alkaa lähteä sitten tää keskisuutin ja sitten täällä lähtee koko tää höskä irti täältä. Niin yritetään vähän irrotella sitä sitten. Noin. Noin. Sitten sen jälkeen. Ja vastauksena siihen kysymykseen niin ei mahdu aukeamaan ilman, että otetaan toi pois. Sieltähän se lähtee. Vielä etureunasta. Näin. Nyt me mahutaan nostaa tää ylös. Ja otetaan seuraavaksi tuolta. Noin. Tunteeko irtoa? Sitten ilmastointeräppänä ja otetaan siitä kanssa piuhat irti. Tiedän, että haluuks me tätä kokonaan irti. Jaa, niin meillä on tuolla kulmassa vielä muuten ruuvit tän ilmastointeräppänän takana. Täällä on useampi liitin tässä ilmastointijutussa. On 3 kappaletta näyttää olevan ja sitten tuossa on 1 klipsu, joka pitää noita johtoja ja kaikki irti. On monimutkainen ilmastointihässäkkä. Noin. Eli siinä on koko venttiili ohjaus. Ja joo, meillä on siis 2 ruuvia tuolla takana ja se selittää, miksi ei se vielä lähtenyt tuolta etuosasta. Tässä on siis 8 ruuvia eikä 6. No niin, nyt meillä on kaikki ruuvit auki. Nyt pitäisi lähteä tuon takausan tuolta ja sieltähän se lähtee. Sitten me katsotaan vaan, että ne johdot ei ole mikään väliin. Ja näin. Nyt meillä on koko konsoli tässä kädessä. Ja
täällä nyt näkyy sitten nämä kotelon väärällä puolella noin ruuvit. Sitten maalataan tosta noin T20. Jälleen kerran T20, eli nämä oli kaikki sitä. Nyt tää itse boksi on irti. Ja kuten mä epäilin, niin tuolta on poikki se klipsi ja tässä pitäisi olla semmonen jousi. Ja nyt kun me metsästetään täältä, niin täällähän meidän jousi onkin. Mutta tää on tosi silleen niinku hepponen. Eli tän ehkä olisi voinut korjaa sillä, että hän olisi tehnyt jonkun uuden kannakkeen tolle jouselle. Tää on niinku dead. Tämä osa, se muovipalanenkin. Voidaan ajatella, että jaha, täällä on myöskin ratas toiselta puolelta, joka on myöskin irronnut täältä. En tiedä miten se on ollut kiinni tossa, mutta tää on itse asiassa varmaan se, joka tekee sen pehmeän liikkeen siihen kyllä. Eli tää on se, joka hajosi siitä ensimmäisenä. Tää ei sinänsä näytä haljennelta mistään, mutta mä mietin, että onko tää jotenkin, pääseekö tää irtoon vaan. Ja tää aiheutti sen, että se vaan rämähti sen jälkeen. Ja tää nyt varmaan veikkaisi, että tää on aika monella lähtenyt aiemminkin. Tää tulee tohon jotenkin tohon väliin, tonne kiskoon tonne väliin. Tää olisi ollut varmaan laittavissa ihan paikoilleen vaan uudestaan, mutta mä katson sitä myöhemmin sitä asiaa. Että nyt joka tapauksessa tää pintamuovi täytyy tästä irrottaa. Laitetaan noin tonne. Ja tää pintamuovi, niin tämähän ei ole kiinni millään muulla kuin täällä on klipsi täällä edessä ja sitten sen jälkeen tää pitää vetää nimenomaan tästä tonne taaksepäin. Näkyy itse asiassa ehkä tosta uudesta se systeemi. Niin tuolla on klipsit. Niistä vedetään vaan tonne päin, niin se lähtee. Mut sit siinä takaisin laitossa on oltava varovainen, ettei rikosta uutta kun laittaa sen takaisin. Ja siinähän mä tän lopullisesti rikoin. Niin nyt naksautetaan tää irti täältä tää pintalevä. Tää on aika tiukka kanssa. Niin, joo, ja sitten tietenkin itse asiassa noi otetaan myöskin irti noin. Otetaan itse asiassa ensiksi se irti. Eli nämä otetaan irti tästä nämä 2 ruuvia. Siinä on ihan vaan tämmönen. Näitähän sai eri värisillä somisteilla, että tää oli kiiltävää muovia, mutta muitakin oli. Sitten me otetaan toi kansi tosta. Tällä vanhalla nyt ei ole enää mitään väliä, vaikka tää hajoisi näin. Sieltä se naksahti irti ja tää menee nyt oikeastaan sitten vähän niinku roskiin. Sitten me aletaan käänteisessä järjestyksessä niin kasaamaan tätä. Ja mä tosiaan laitan nyt kyllä varmaan ton ensiksi ton pintamuovin päälle. Mutta se miksi mä otin tän aikoinaan irti, niin mä kiillotin tän. Ja mä teen sen nyt uudestaan, koska mä en viitti sitä irrottaa hetken päästä uudestaan, niin mä käyn vähän vetää myllykoneella tän kiiltäväksi. Niin. Kamera ylikuumeni tässä autossa, niin piti hetkeksi keskeyttää, mutta tässä välissä niin mikä tässä niin kuin oli hajonnut tässä systeemissä, niin täällä on tämä mikä hoitaa tämän niin kuin pehmennystoiminnon, että se nousee silleen hitaasti, niin täällä on tämmönen muoviratas, jonka välityksellä se hoitaa ja se on tosta lähtenyt irti. Ja tää nyt ehkä vielä olisi saanut tohon niin kuin ns. Liimattua kasaan, jolloin se olisi niin kuin teoriassa vielä toiminut. Mutta pysyykseni asia erikseen. No, sitten täällä toisella puolella
verrataan tuohon ehjään, niin toi jousi, se on tuommoisen muoviklipsun varas tuolla ja siihen se jännittyy. No, täällähän on se muoviklipsu katkennut, joten käytännössä kun siihen tekisi uuden muoviklipsun, niin tää olisi ihan toimiva vielä. Mut, mulla nyt oli uusi, niin laitetaan uusia. Katsotaan, jos se hajoaa joskus uudestaan, niin sitten tehdään parempi ja vahvempi. Sitten me aletaan kasaamaan tätä takaisin. Mä kävin tuossa välissä, niin kiillotin nämä kaikki kiiltävät mustat muoviosat. Jotkut aina sanoo, että nämä on jotenkin vaikeita käytössä nämä kiiltävät muovit. Mustat muovit, mutta ei ne ole, jos omistaa myllytyskoneen ja jaksaa myllyttää koko aika. Niin ne on ihan käteviä. Mut joo, me heitetään tohon nyt ensimmäisenä tulee toi nyt varovasti nyt tämä muovi tähän päälle. Se tulee näin. Nyt tätä painettaessa niin on syytä olla varovainen. Se pitäisi napsahtaa. Noin. Nyt vielä katsotaan, että kaikki on ehjää. Oh. Noin. Kato. Kui smoothie. Ai. Ei räminöitä, ei kolahduksia. Täysin pehmeä liike. Tän takia tämä auto on ostettu. Se tuli tehtyä. Kaikki on takas kasassa. Mä en saanut kuvattua nyt sitä kasaamista loppuun asti, koska tosta loppui muistikortti tosta kamerasta. Semmosta sattuu, mutta mä en nyt sen takia pura tätä enää uudestaan. Ja siinä nyt ei ollut sinänsä mitään ihmeellistä. Katso, että ne johdot meni oikein. Katso, että ne kaikki läpiviennit meni oikeista kohti. Ja sulakkeen osalta katso, että ne ei mene ristiin ne johdot, koska niissä on samanlaiset liittimet kaikki 3. Joo. Ei tässä muuta. Auto ei siitä hermostunut. Mulla on tossa vikakoodin lukija kyllä. Se saattaa olla, että se on jättänyt sinne vikakoodin silti, koska ne kaikki on ollut irrallaan. Se on tietyistä asioista, muun muassa tästä elektronisesta parkista aika tarkka. Ja mä katon ne vielä ja nollaan, mutta siinä ei mitään muuta siinä. Kaikki säilyy ehjänä, homma päättyi hyvin. Sain putsattua nuo kaikki välittuvat samalla ja kiillotettua nämä pinnat. Kattokaa. Mutta jos tehdään niin, että palataan seuraavalla videolla, katsotaan mitä tehdään sitten seuraavaksi. Keksitään jotain mielenkiintoista. Mä jään tänne autoon vielä yöksi rämpäämään tätä koteloa, koska tää aukeaa niin pehmeästi. Menkää tekee jotain järkevämpää kuin minä. Ja palataan seuraavaan videoon. Moro! Vielä kerran. Ai. On se smooth.